No niin, eiköhän myö aloiteta siis. Kyseessähän on siis taas kerran setumpialaiset. Eli nyt lähdetään taas etsimään koneita, setappeja, rakennelmia, systeemeitä, DIY:ta, mitä nyt ikinä vaan keksitäänkään, meidän mielestä hienoksi setupiksi. Ja taas kerran hyvin yksimielisen, ei kun siis diktatuurisena. Ei se voi olla diktatuuri, koska meitä on kaksi. Sillekin on joku sana, mutta mä en muista sitä. Mutta meidän armoton tuomaristo on minä, Lupu ja Arto Beerol. Eli ei muuta kuin let's go. Mulkoillaan vähän, minkä näköisiä myllyjä täällä on. Ei ehkä kuvata sitä, kun me kävellään täällä eestaas ja arvostellaan, mutta otetaan parhaista lätinät pois. Otetaan myös tämmösiä kunniamainintoja ja niin kuin ei välttämättä palkintosijoille pääseviä, mutta kaikkea kummallista täältä löytyy. Mehän löyttiin myös tämmönen niin kuin Buddha Pepe. Zen Pepe. Nyt me tullaan kiusaan sua vähän. Näin! DIY:ta hyvin paljon. Kerro tästä sun setupista. Tässä on vähän kaiken näköistä tekniikkaa. Tässä on laserleikkuuta, tässä on ristipistoa, tässä on stringarttia, tässä on lykraa. Kaiken näköistä, mitä tuolla ehkä reivikentälläkin näkee. Paljon semmoisia sanoja, joita semmoinen pitää havaita, mitä ne tarkoittaa. Ristipisto mä ymmärrän. Joo, se on niinku toi. Ja nää on siis kaikki sun itse tekemiä. Kyllä, kyllä. Missä sä näitä teet? Kämpillä. Elikkä sulla on siellä joku kunnon niinku... Semmonen studiomeininki. Kyllä, kyllä. Ja siellä on sitten ompelukoneet ja leikkurit ja... Mitä kaikkea sulla siellä on? Ompelukoneet ja tietokone, millä mä suunnittelen juttuja. Ja sitten meillä on parin kaverin kanssa yhteisiä projekteja, niin siellä kavereiden tiloissakin pystyy sitten väsäilemään juttuja. Kyllä, kyllä. Eli teillä on niin kuin kunnon tommoset niin kuin paikat, jossa tehdä asioita. Onko teillä sitten sillä tavalla, että yhdellä on 3D-tulosti ja toisella on ompelukone ja kolmannella on laserleikkuri ja niin eteenpäin? Näin. Kyllä, kyllä. Ootteko kauan harrastanut tällaista? Mitähän sitä olisi tullut tehtyä aktiivisesti kohta 7 vuotta? Kyllä, kyllä. Ja pitäähän se nyt kun assuilla olla, niin kysyä myös, että minkä näköistä rompetta löytyy koneesta. Aika vanha setup on nyt käytössä, että saisi olla tehokkaampaakin roinaa. Kyllä, kyllä. Tuleeko tehtyä niin kaikkea kädijuttuja sun muuta? Aika paljon visujuttuja tällä hetkellä. Eli videorentausta sun muuta. Joo, joo. Asia kunnossa kuule. Kiitoksia sulle ja olet päätynyt meidän top 5 setupeihin. Näin. Meidän top 5 on sekainen, joten ei sijoitusta. Mutta onneksi olkoon tästä. Jatkamme eteenpäin. Hieno. Tykkään kun on paljon tollaista itse tehtyä asiaa. Toivottavasti näet tämän, mutta me unohdettiin antaa sun palkinto. Se on meidän Rare vain 100 kappaletta painettu. Muun TV-tarra. Löydä meidät. Näe palkintosi. Tai siis, että se oli siitä hyvästä. Tää on aina kivaa, kun menee vanhoille tutuille nää. Hei taas! Moi! Me tultiin kertomaan teille, että me tykätään teidän tästä linnoituksesta. No se on ton idea. Sun idea. Se on ton idea ja se on toteuttama. Kerropa tästä teidän toteutuksesta, jos se on kerran sun syytäs. No mä otin mallia vanhoista. Se vähän niinku, että saadaan mahtumaan enemmän. Ja sit toi siika nyt on vaan, on tullut olemaan liikaa internetissä. Että... Kyllä, se on huomattu. Mä huomasin, että teillä on jopa rekisteröity toi teidän rattikelkka. Joo, kyllä. Se on ihan virallisissa rekkareissa. Ai onko toi sun pahvimpala photoshopattu? Ei. Tää on mun photoshopattu. Se on varmaan yksi ainoita asioita, mitä mä tein tänne eteen. Se on, mutta se on virallisesti rekisterissä siinä. Joo, kyllä. On. Nää teidän kaiutinhärvelit, onko ne jotain
Ostettuja vai sun tekemiä vai jonkun tekemiä? Ostettuja. Ostettuja? No, mistä te olette tommosia saa? Toodio. Mikä? Toodio. Toodio. Onko kalliita? Toi oli 3,50 toi muun ja toi oli varmaan 500. Ei siis vähän mitä laittaa sinne sisälle. Riippuu sitä, saa isompaa, kun saa enemmän liittimiä. No 200 wattisia kummakki, joten niistä lähti ihan hemmetisti ääntä. Ja se äänen niin, laatu on niinku... Elikkä nää on jotain niinku, et sen saa itse kasata tuolla? No ei, no, vähän päättää osia, joo. Aika jees, aika jees. Kyllä, laadukas kyllä, vitu siisti kyllä. Kyllä, ja kyllä. Ja sitten vielä viimeisenä, eikös tää koppa oo aivan saatanan kalli? Sä oot kysynyt sen jo kertaalleenkin. On varmaan kysynyt. Kyllä se on kallis. Kiitos. Eikä se siitä halpene. Eikä halpene, se on totta. Onko tästä jonkunnäköistä erityistä hyötyä, että nämä on kaikki omissa lokeroissa? Kyllä joo. Varsinkin ne SST, kun ne saa ihan vaan revittyä siitä irti ja sitten ne on vähän niinku ulkoisia, jos haluaa siirtää toiseen koneeseen tai jotain. Joo. Kyllä, kyllä. Olette päätyneet totta kai meidän videolle, mutta myös Assyjen top 5 setupit / paikat / juttu rakennelmat. Se on ihan jees, koska niin nyt kerrankin kun meillä on tämmönen hieno rakennelma, niin sitten ei ole mitään konepaikkakisaa. Oli semmonen vähän niinku, että kerrankin, niin sitten ei ole mitään kompoa siihen. Silleen, hop! Jokeli sotin, no niin tietysti, se on se perinteinen. No sit meillä kävi hyvä säkä, et me ei kasattu sitä vielä. Mutta onneksi olkoon top 5 paikasta, ei sen enempää järjestystä, mutta 5 parasta joka tapauksessa. Kiitoksia ja onneksi olkoon. Päivää vielä. Me unohdettiin, että meillä oli tässä palkinnotkin. Siitä molemmille oma meidän Rare 100 kappaletta painettu. Näitä ei saa kuin ansaitsemalla. Onneksi olkoon vielä kerran. Hyvää illallista. No, kiitos vaan. Me tultiin tähän ihan vaan katteleen tätä sun bildiäsi ja vähän kyselemään tästä juttuja. Kysy täältä enemmän tää, tietää enemmän. No, mä kysyn teiltä niinku tälleen molemmilta. Lego-teema. Aloitetaan siitä. Kenen idea ja kuka toteutti? No siis alun perin idea varmaan oli se, että kun Jalmari Siilihän striimaa näitä Legoja, kyllä, niin me mietitään, että tuohan on ihan pirun siistiä, että, niin kuin, että miten, että joku kanssa katsotaan tämmöisessä tapahtumassa Legoja, niin mietitään, että no olisi vähän samankaltaista teemaa ja kerro sä sitten iskä lisää tästä. Niin, kyllä se varmaan yhdessä idea tuli, mutta sitten kyllä se taitaa mun bildi olla. Kyllä, kyllä. Ymmärrettävää, että siellä on vähän vanhempaa kättä ollut sitten mukana. Mistä nämä on nämä kaikki asiat, mitä tässä on? Vai onko niinku ihan oma tekemää settiä vai mistä tämä on niinku kaikki tullut? Noin mustat hommat tuossa ympärillä, tämä kehikko, niin nämähän on semmoisia minifiguureille tarkoitettuja keräilylootia. Tai storage-systeemi, ihan aito Lego. Ja niitä jostakin minimaanista ne on. No, eikö itse asiassa noin on tilattu ulkomaalta? Sori, minimaanissa ei ollut. Mun piti alun perin nostaa ne sieltä. Ja sitten nämä valkoiset palikat piti saada minttiä valkoista. Ei missään laatikossa pyörinyt, että se heijastaa hyvin tuota valoa. Nekin on uusia ulkomaalta ja nämä on se siellä, mihin ei, mitä ei leikeessä sitten käytetä. Voi ollakaan. Ne on assipalikat. Kyllä, kyllä. Sitten tässä on tää lehtiständi, tää on Kirpparilta todellinen löytö. Siis tää on se, missä on niitä kuvastoja ollut sillä mitä tuo kaupoissakin niin, on. City Marketeissa ja muissa on tommosia. Onko teillä siis niinku tämmönen Lego-harrastus niinku kuinka laajaa? No on se aivan älyttömän laajaa, että iskä alkanut ihan pienenä keräilemään niitä. Ja sitten kun iskä on tullut tommoseksi vähän vanhemmaksi, niin sitten mä oon sitten jatkanut sitä perintöä, että mä kans keräilen. Ja sitten tuolla on noita, kun täällä on tää Batmobiili muun muassa, kyllä, niin tää on tosiaan ihan tänään kasattu, että ostettiin tossa, tai iskä tän mulle osti, ja sitten mä päätin, että no kasata se täällä, ja
Sitten kans tää oli ostettu, mitä sä kyselitkin siellä aiemmin. Niin tätä tää mä kysyin aikaisemmin, koska siis niin kun mun rakkaus Star Warsiin on niin kun aivan täysin loputon. Sama. Ja Stormtrooperit on niin kun todella niin kun siellä korkealla sijalla siinä. Ja Legot siihen vielä lisäksi. Niin toi niin kun, se vaan kulminoi kaiken sen, mikä on oikein. No, mitä mun täytyy etsiä, kun mä lähden etsimään tuota netistä, koska mä tarvitsen tollasen? Se on Brickhead ja se head, S siinä on Zeta. Joo. Ja on se ommelä, jossa on se boksikin, mutta taitaa olla vähän liian kaukana tähän lähetykseen nyt kaivettavasti. Joo. Mut tota noin niin... Brickheads. Joo, Brickheads. Näitä on erityyppisiä. Siis niitä on Marvelista ja DC:stä ja... Niin, eli tää on vähän joku samantyyppinen juttu kuin nää Funko Pop-tyyppi. Joo, se on niinku Legon Funko. Mutta nää on IDs. Nää on sitä, joku fani siis mun mielestä kehitti ton idiksen, että se ei oo niinku Legon oma keksimä vaan. Ai on mahtavaa. Mä fun fact vielä tähän Stormtrooper-hommaan. Muistatko sä, kun sulla oli yksillä asuilla 100 tilaa ja on spesiaali ja 200? Ne oli mun ensimmäiset niin kun videot mun kanavalta. Niin, muistatko sä, kun siellä oli Stormtrooper? Muistan. Me oltiin ne Stormtrooper. Te ootte ne. Joo, me ollaan ne Stormtrooper. Yes! Mahtavaa! Hienoa! Ja te ootte niin kun tällä kaikella niin päätynyt meidän Assemblyen top 5 setupeihin ihan absoluuttisesti. Yes. Meillä ei ole siis sijoittelua niissä viidessä, mutta se on top 5. Kiitos paljon. Onneksi olkoon. Ja huomatkaa itse asiassa tähän vielä niin kuin nyt kaikille teille. Konsolipaikka pääty top 5 setupeihin. On täällä konekin täällä takana. Joo, mutta älä nyt kerro sitä siihen. Onneksi olkoon. Kiitos, kiitos paljon. Kiitos. Ihan mahtavaa. Hyvä, ette kerennyt vielä pakenemaan. Me unohdettiin yksi asia. Setampialaiset top 5 saa meidän Rare-mallisen Moon TV-tarran. Noita ei ole tehty kuin 100 kappaletta. Onneksi olkoon. Hei taas. Wow. Me tykätään sun konepaikasta paljon. No, me on huomannut se jotenkin tässä tämän päivän aikana. Jep. Ittepähän sanoit, että me ei tultu käymään. Niin, nyt me sitten tullaan. Me ei huomaan. Onneksi tapahtuma loppuu huomenna. Niin on. Niinpä. Voidaan me vielä huomenna tulla käymään. Joo. Me nähtiin tuossa yksi tommonen Lego-setup, joka oli ihan sikahieno. Ja me kuultiin paljon sieltä Lego-tarinaa. Kyllä. Ja niillä oli kuulemma toiminut niin kuin... Mikä se on? Idean lähteenä, muusana, teikäläinen. Niin on, kyllä. Kyllä. Ja siitä hyvästä, ja koska sulle myös tähän sun paikkaas kuuluu tää kaikki hienous, mikä tässä on, Legot, niin olet myös jaetulla siellä heidän kanssaan meidän top 5 konepaikoissa. Ja siitä hyvästä on tämä meidän limited edition 100 kappaletta painettu palkintotarra. Kiitän tästä. Tämä pääsee varmaan tuohon muun TV:n tarran viereen, mikä on tuolla koneella. Se on hyvä paikka sille. Niin minunkin mielestä. Kiitos. Kiitoksia ja onneksi olkoon. Kiitos, kiitos. Näin. Vielä voisi käydä kerran kiusaan sitä jonkun asian takia. Moi! Saataanko me tulla kyseleen tyhmiä sun ihan sikahienosta koneesta? Saatte. Yes. Onko tyhmiä kysymyksiä? Lähdetään siitä. Ei, on vain tyhmiä kysyjiä. Ei vaan tyhmiä vastauksia. Se on. Sitten tää asia on oma lajinsa. Oletan suoraan, että oot ite väsännyt. Kyllä. Kyllä. Mitä sulla siellä on? 2 kappaletta, 1080 Ti:tä ja 7700K prossuna ja Z270F emolautana. M2 on pari kappaletta, 500 gigaa pelkälle Windowsille ja sitten on Teranen tolle peleille ynnä muulle. Ja sitten on Raidi-pakka on 2 tera. Elikkä romua on sillä tavalla, että pyörii mikä vaan? No, se tähän asti jaksanut, kunnes. Kunnes joutuu. Niin, mitä tulee niin sitten vastaan vielä joskus. Ootko itse väsännyt myös tämän loopin tänne? Totta kai. Kyllä, kyllä. Onko ensimmäinen custom loopi buildi vai? 3. custom loopi tähän koteloon. Tähän koteloon? Ja tähän koteloon myös tein ensimmäisen. Kyllä, kyllä. Oliko, lähdetään tuosta ensimmäisestä custom loopi buildista. Kuinka vaikeeta oli? No... Aika paljon on näprännyt kaiken kuparin ja ynnä muun, niin se on vähän samankaltaista, mutta on paljon niin kuin herkempää siinä mielessä, että se on niin kuin, kuparia on niin kuin huomattavasti helpompi
työstää, vaikka tulisi pieni oho. Kyllä. Mutta jos väännät liian nopeasti, niin se on yhtäläisesti roskiin. Et se toi, on se hankalaa ja hermoja raastavaa. Omalla tavalla. Kyllä, kyllä. Tuliko paljon oho ei kun tapauksia ensimmäisen buildin kanssa? Ja tuleeko niitä vielä? Itse asiassa ekan buildin kanssa ei tullut ensimmäistäkään. Mutta itse luottamus kun kasvoi, niin sitä tuli enemmän. Kyllä. Toi noin, niin. Ja sit ruvetaan oikoa. Niin, tai heitetään vaan suoraan roskiin. Niin. Tuota, noin, niin. Enemmänkin justiinsa, kun tossakin jos ajatellaan tommonen, että sä käännät sen saman putken 3 tai 4 kertaa. Joo. Niin, tota, noin, niin sä tarvit, tai mä ainakin tarvitsin kaveria tässä, koska aina edellinen rupeaa, vaikka sä odotat sen jäähtymistä, niin tota, se rupeaa oikenee. Joo. Ja siinä niitä tuli niitä virheitä kaikista eniten, kun sitten huomasi siinä kohtaa, kun sä pidät sitä, niin sitten rupesit tiedätkö, johonkin pöydän kulmaan, että älä nyt. Niin, tota, siinä niitä tuli sitten. Onko tota, siinä kohtaa, kun rupeat roudaan tätä paikasta toiseen ja esimerkiksi tänne Assylle, niin tyhjennätkö loopin siinä kohtaa? En. Et ollenkaan? Et en. Myöskään niitä ensimmäisiä? Eh. Okei. Okay. Mä oon oikeastaan luottanut siihen, että toi periaatteessa jos se tiiviste, niin jos ei se oo niin kun periaatteessa minkään paineen alla, siis sillä että se vääntyy johonkin tai vastaavaa, että joku putki lähti irti, niin eihän se on ihan sama, että onko se pystyssä kyljellään, miten vaan, niin tota, kyllä sen pitää kestää. On se komea vehje, pakko sanoa. Kiitoksia. Ja kyllä siihen tuntia on uhrattu, että 150 tunnin jälkeen mä lakkasin laskemasta. Hyvä homma. Tota, toi on kaikki on käsin, toi Mr. Big logo on tonne käsin tehty tota noin, tuolla kynäkaiveruksella. Näin ollen kuule, meillä on tässä Assyjen top 5 setupit kautta härväykset kautta koneet kautta vehkeet, niin top 5 päädyit tällä teikäläisen buildilla. Meillä on tämmönen meidän limited edition tarra siitä, niin laitat mihin tykkäät, mutta onneksi olkoon ja kiitoksia paljon esittelystä. No, ei mitään, hyvää illan jatkoa. Siitä sama. Moi! Moi! Me ollaan juteltu kuule aikaisemminkin tästä sun koneestas. Tuuks sä vähän siihen, niin mä voin samalla olla kuvassa kuin sun koneessa. Noniin. Sä päätit kasata tommosen vähän kompaktimman. Joo, kyllä. Mikä on tässä niinku se pääpointti? Onko se, että kuljet paljon ympäriinsä Assyillä ja muilla vastaavilla vai oliko vaan, että ei oo tilaa? No, mä halusin alkaa käymään Assyillä ja mä halusin semmosen kompaktin paketin, mikä on kiva viedä laneille mukaan. Niin siitä se ajatus lähti. Siitä se ajatus sitten lähti. Ja sitten tuli totta kai nälkäkasvo syödessä ja pakko oli saada toi nestekierto tonne. Totta kai. Custom loopi pitää olla. Oliko se heti alkuun niin kun tiedossa, että teet sinne custom loopi vai tuliko vasta jälkeenpäin semmonen, saako tonne murjattua semmosen? No itse asiassa silloin kun mä tätä rakensin, niin ei ollut niin pientä all in one vesijäähdytystä, niin oli vähän pakko tehdä custom loopi. Kyllä, kyllä. Eli se oli niin kuin alun perin kuitenkin nesteellä jäähdytettävä. Kyllä, kyllä, kyllä. Ihan. Kerrost siitä tekemisestä. Kuinka paljon sulta lähti hiuksia ja kynsiä ja muuta vastaavaa? Ja mitä meni rikki? No mitään ei ole mennyt rikki. Mikään ei koskaan vuotanut. Noi EK-palat on tosi hyvät. Et tota, aika semmoset niinku fail-safeja. Ei vaikeet ollut noitten kanssa. Lähinnä ehkä isommat haasteet mulla oli noitten sähköjohtojen kanssa. Eli ne oli vaikeampi vetää tuonne kuin vesiputket? Melkein joo. Alright. Kauanko sä jouduit ähertämään tätä, että sä sait kaiken mahtumaan tuonne pieneen lootaan? Kyllä siinä useampi viikko meni, mutta ei tietenkään silleen 8 tuntia päivässä, mutta muutama ilta joo. Kyllä, kyllä. Ootko aikaisemmin tehnyt kuinka paljon koneita? No olen, mutta en vesijähdytyksen kanssa en ole ennen leikkinyt. Mutta tota, kyllä tämä nyt ensimmäinen tämmönen isompi projekti oli. Eli tämä on sun ensimmäinen custom loopis? Kyllä vai? Ei mikään turha jätkä. Aivan mahtava. Mitäs kaikkea roipetta sulla siellä löytyy? Siellä on i7-prosessorina 8700K. Siellä on näyttiksenä GeForce GTX 1080 Ti. Siihen aikaan ei ollut vielä 280. Ja tuota, muistii, siinä on 16 gigaa ja
Mä rakastan nykyaikaisia SSD-kovalevyjä, varsinkin sitä M2, kun ne on niin pieniä, niin ne saa tonne hyvin mahtumaan. Ootko muuten DIY-miehiä? Kaikki pitää tehdä itse ja räpeltää kaikkea ja rakennat. Jokainen leivänpahdi, joka tulee vastaan, niin pitää purkaa. No se riippuu oikeastaan, että et jos on olemassa joku valmis palikka, niin kyllä mä mielellään otan valmiin, mutta jos ei ole, niin en mä pelkään lähde itse rakentamaan. Aivan mahtavaa. Mä pidän tällaisesta, että lähdetään vaan rohkeasti tekemään asioita. Mikä toi helvetin pieni tuuletin tuo takana? Otat sitten kuvituskuvan. Siellä on tommonen aivan jumalattoman pieni Noctuan potkuri. Mikä se on? Se on nimenomaan pakoputki. Se tekee sen isomman työn tosta jäähdytyksestä. Okei. Helvetin pieni, mutta tekee suurimman. Kyllä, se tekee sen työn. Juu. Näin ollen kuule, palkitsemme teidät meidän Special Edition 100 kappaletta painetulla Muun TV-tarralla ja siitä hyvästä, että pääsit meidän Assemblyen top 5 setupeihin, härveleihin, DIY-juttuihin, paikkoihin. Onneksi olkoon. Kiitos paljon. Sijoituksesta ei ole tietoa, koska se on vaan top 5. Mahtavaa. Näin olemme saaneet päätökseen Assemblyen 2019 Summer setumpialaiset. Taas on onniteltu ja palkittu meidän suosikit koko paikasta. Toki täältä löytyy kaiken näköistä jännää ja pysähdyttiin useampaa täällä ihastelemaan, mutta kaikkea ei tietenkään voi aina saada. Ja nyt me saatiin vähän varianttia tähän meidän, että minkälaisia kaiken näköisiä. Siellä oli pientä ja siellä oli itse tehtyä ja siellä oli jopa vähän konsolihtavaakin puolta. Elikkä mikä tahansa saattaa päätyä meidän arvostukseen. Mutta näin ollen, setumpialaiset 2019 ovat näin ollen päättyneet. Onnittelut voittajille ja jatkakaa noita uskomattoman siistien juttujen tekemistä. Mä rakastan niitä. Mä arvostan niitä. Ne on kauniita. Tehkää niitä lisää. Tehkää tietokoneista taidetta. Parasta.